Joo, tuli uutta tietoa, toi pitäis pinnallisi olla valkoisena. En tiedä sitä mitä siinä on. Ja laturi pitää olla kiinni, että se toiminta onnistuu. Tyhmä systeemi, mutta tosissaan idiootti varmaan sen silmäsähti, ettei lopu sitten kesken sulkemisen akku. Ajateltu sillain. Katsellaan ja ihmetellään, mitä voimme vielä tehdä. Nyt napsahti akku irti. Ja vähän jotain uutta löytyy, jossa lyödään tämä piuha kiinni. Toinen puoli. Niin, heräilee vähän, jotain jännitteitä tulisi. Jotain jännitteitä sieltä tulisi. Onko akku nyt painanut vähän huonosti, kun siinä on monipaikkainen tai liittynyt vähän huonosti. Tollain kai se pitäisi laitata. Testailut jatkuu. Tee kuva. Toi offille. Ei edes nyt joo, älä siinä varninkia selittele. Rutisee. Taasko se vittu äänittää se perkele. Ei, no nyt se loppu. Kun mä en äänitysnappulaa paineltu varilla. Piuha kiinni, ei tapahdu mitään. Joo. Outoa. Mystinen metsämies on tämä kamera.